Okei, ja hyvää päivää sinne kaikille. Ja täällä olisi taas kerran Huuden, ja tänään kuvataan Growtopia taas täällä Huuden YT:ssä. Eli Huuden YT-mappi on tällä kertaa kyseessä, ja tämä on aivan vaan minun oma mappini. Täällä mä kasvatan kaikenlaista, kuvailen täältä niin YouTubeen kuvailen. Tossa olisi tarkoitus vähän kuvailla näitä mikä saaren tai mikä on. Elikkä nyt voidaan lähteä käymään täällä ja eli tää on Huuden YT, sit mulla on oma Huuden farmi vielä. Tää on tällainen perusfarmi. Nämä me itse asiassa voitais nyt ottaa. Nää on kasvanut ihan mukavasti. Eli nää hakataan tästä poikkeen vaikka ja näin. Tää sukarteri, niin tätä on niin mukava viljellä, kun tästä saa näitä kemejä aivan äärettömästi. Äärettömästi ja kaikkea. Ja sitten voimme täällä näin paljon näitä. Ihan liikaa. Voi. No. Ja voitte vaikka kommentoida sinne tähän videon kommentteihin, niin vaikka teidän saaria, minne mä voin tulla käymään, jos te haluatte. Ja te voitte kommentoida teidän Growtopia nameja, että mä tiedän, jos jotain asiaa teillä on, että te ootte juuri se ja niin poispäin. No. Voi. Ei oikein keksinyt mitään puhuttavaa tässä. No, mulle tietenkin saa lahjoittaa jotain kamaa, jos joku haluaa, ei ole mikään pakko. Ja mä sitä voin sitten aina kiittää täällä ja vaikka se joka lahjoittaa, niin vaikka pääsee videoillekin. Ja pilatkaa ihmisen mikä kanavista ja olette kiinnostuneet se Growtopiasta. Mä varmaan tossa sitten kun tulee enempi tilaaja, niin pian joku giveaway varmaan täällä Growtopiassa sitten. Katsotaan sitä sitten myöhemmin. Mutta joo. Heitä jo arvoset ei mahdu. Tympästen limakurkus. Joo. Hakkaillaanpa lähetään sokereita tosta kemejä. Kohta on kello 2 tonnia. Kemejä, se on huikea määrä. Näin ikään. Tää on kyllä tölsöimistä tylsintä tää homma.
Voi voi. No, mitä mä keksisin tässä nyt? No joo, sovitaan, että tää video olisi tällainen, että todellakin toivottavasti pidät videosta, niin painahan tykkäysnappia ja kanavatakin saa tilata ja kommentoikaa ihmeessä teidän nimiä ja teidän saaria, minne mä voisin tulla käymään, niin mä voin totta kai tulla käymään ja kamaa mulle saa lahjoittaa, ei ole mikään pakko. Ja joo, se olisi tältä kertaa mun osalta tässä, että katsellaanpa sitten seuraavaan kertaan. Se olisi sinne saakka, moro!